Mulla on tässä Facebookin jakamani kirjoitus pyhästä hengestä. Ja tänään on 15.1. ja olen täällä muun muassa varautumassa. Tässä on siis pilttejä pula-aikavarastoon meidän lapsille. Ja tässä opetuksessa on kyse siitä, että kuinka uskova voi olla pyhän hengen käytössä. Ja silloin uskova tekee yhteistyötä pyhän hengen kanssa. Uskova ei voi olla pyhän hengen käytössä, jos ei hän alistu pyhän hengen tahdon alle. Ja kun pyhä henki kerran kertoo moraalinsa täällä, niin silloin uskova myös pitää vaeltaa tämän oppien mukaan. Tämä on minun oma kirjoitukseni Facebookista ja mä luen sen teille. Minä uskon, että uskova täyttyy hiljalleen pyhästä hengestä. Uskova voi toki täyttyä hetkellisesti kokonaan pyhästä hengestä, mutta se on vain se hetki, kun esim. Parannutaan jostain pitkäaikaisesta ja parantumattomasta sairaudesta. Tähän uskova tarttu ja sanoi, että löydätkö sä mistään Raamatusta todisteita siitä, että pyhä henki täyttäisi ihmisen tuossa hetkessä. No, se on ainakin pyhän hengen työtä. Ja jos me tarkkaillaan, miten parantuneet ihmiset, ainakin videoissa, käyttäytyy, niin täytyyhän se olla, kun esimerkiksi syntymästä asti epämuodostunut jalka suoristuu, niin täytyy olla aika lailla pyhää henkeä täynnä. Jos vaikka 50-vuotias ihminen, joka on koko elämänsä joutunut istumaan rullatuolissa sen takia, koska syntyi maailmaan vääristynyt jalka itsellään, niin yhtäkkiä pääsee siitä rullatuolista eroon. Jos tällainen ihminen ei ole täynnä pyhää henkeä, niin mitä hän on täynnä? Tällainen ihminen ei voi kuin tulla uskoon, jos se ei ole ollut jo uskossa. Tämä on vain yksi esimerkki. Ja kun riivaaja henki ajetaan ihmisestä, täytyy ihmisen silloin täyttyä pyhästä hengestä. Mutta tämä olotila ei ole jatkuvaa. Ja mä aion todistaa sen teille. Yksikään meistä uskovista ei vaella pyhässä hengessä, täynnä pyhää henkeä täällä jatkuvasti. Elia ja Eenok taisivat olla ainoita ihmisiä Raamatun mukaan, jotka nousivat lihoineen päivineen taivaaseen, eikä niiden tarvinnut kuolla. Minun ymmärrykseni mukaan tämä on merkki siitä, että he vaelsivat jatkuvasti pyhässä hengessä, täynnä pyhää henkeä. Ja niitä on vain kaksi koko Raamatussa. Eli kyseessä on hyvin harvinainen asia, kun ihminen on koko ajan täynnä pyhää henkeä. Ja silloin siinä ihmisessä ei saa olla tekoja, jotka tulee saatanalta, eli syntiä. Saatanan teot ja pyhän hengen teot vievät tilaa ihmisestä toisiltaan. Kun yksi synti poistuu ihmisestä, ei jää sinne ihmiseen tyhjiötä, eli tyhjää tilaa, vaan silloin, jos tämä ei perustu parannuksen tekoon, joka on pyhä hengen työtä, niin kun yksi synti poistuu, niin sinne menee toinen tilalle. Pimeys täyttää aina sen tyhjiön, jollei pyhä henki sitä täytä.
Ja silloin, kun yksi synti poistuu parannuksen kautta, sen tilan täyttää pyhä henki, ja pyhä henki tuo tilalle jotain muuta. Elikkä kun me pääsemme eroon niistä synneistä, joita me olemme tehneet edellisessä elämässämme ennen uudesti syntymistä, hiljalleen pääsemme pois eroon niistä. Parannusta tehden rukoilen koko ajan, että Jeesus vapauta minut näistä synneistä. Ja kun se yksi synti poistuu, ei poistu kaikki kerralla, vaan synti kerrallaan kovan rukoustyön kautta ja nöyränä vaeltaen Kristuksen tahdossa, eli Raamatun mukaan, niin silloin meihin tulee vähän enemmän pyhyyttä, kun se saastaisuus poistuu. Meiltä on yksi tahra taas pois vähemmän vaatteista, ja se alue, jota se synti oli hallinnut, on poissa meidän elämästä, ja pyhä henki on tullut hallitsemaan sitä aluetta. Kun me emme ole luopuneet, päässeet, vasta kun Kristus meidät vapauttaa, me olemme todella vapaita. Eli ennen kuin Kristus on meidät vapauttanut jostain synnistä, joka on raahautunut meidän mukana uudesti syntyneen elämään, niin vasta sitten saatana ei voi käyttää tätä aluetta meidän elämässä. Vasta sitten me emme heilauta saatanan kättä meidän henkilökohtaisessa elämässä. Kun me teemme syntiä, me heilautamme saatanan kättä. Ja jos seurakunnassa joku ei tottele rakkauden kaksoiskäskyä ja vailla hänen oppiensa mukaan, jota sanoo seuraavansa, eikä rakasta Kristusta enemmän kuin itseään ja läheisiään, niin hän antaa itselleen luvan myös kohdella seurakuntalaista synnillä. Ja silloin hän ei vailla rakkauden kaksoiskäskyn mukaan. Ja kun tästä teosta pyydetään sitä anteeksi, lähimmäiseltä anteeksi, minä tein tämän ilmoituksen vastaisesti sinua kohtaan, niin itse teko on poissa, jos siihen ei enää langeta. Mutta niin kauan kuin sitä tahdottaisiin tehdä, se synti ei ole poissa. Eli silloin Kristus ei ole vielä vapauttanut sinua. Ja vasta kun se tahtotila lähtee pois, on tehty kokonainen parannus. Ja se saastainen tahtotila antaa tilaa pyhälle hengelle, koska se on poissa ja Kristus on sinut vapauttanut. Jälleen olemme täyttyneet vähäsen pyhällä hengellä. Elikkä uskova voi toki täyttyä hetkellisesti kokonaan pyhästä hengestä, mutta se on vain se hetki, kun esim. Parannutaan jostain pitkäaikaisesta ja parantumattomasta sairaudesta. Muutoin tilanne on kaikille sama, eikä Jumala anna henkeään mitalla, eli ihmisen katsoen. Me täytymme pyhästä hengestä kaikki samojen lakien mukaan, ja mä kerroin nyt tuossa niitä lakeja, miten me pyhällä hengellä täytymme, eli luopuen niistä töistä, joilla saatana meidän elämässämme vaikuttaa. Sinne ei jää tyhjiötä. Ja koska Jumala ei anna henkeä mitalla, antaa sen määrättyjen lakien mukaan sitä. Eli se laki perustuu siihen, kun saatanan teot, saatanan työt meidän elämästämme poistuu, ja tämä on kaikille sama, niin silloin tulee pyhää henkeä tilalle. Pyhä henki täyttää sen. Sinne ei jää tyhjiötä, vaan se täytetään jollain. Pimeys ei väisty kuin kirkkauden tieltä. Ja silloin sinne tulee kirkkaus sinne saastaisen teon tilalle. Ja kun tätä totuutta ihminen kuuntelee, niin silloin käy toteen se, että Jumala ei anna henkeään mitalla, vaan se perustuu määrättyihin lakeihin. Ja se on kaikille sama. Raamatullinen tosiasia on se, ettei kaikki ole samalla tavalla täynnä pyhää henkeä, ja jollain on henkeä enemmän kuin toisilla. Itse uskon, että pyhä henki täyttää sen tilan, jonka saatana on vapaaksi jättänyt,
Eli kun yksi synti ihmisestä poistuu parannuksen kautta, poistuu saatanan voimatkin elämästä tämän synnin osalta, ja pyhä henki täyttää tämän tyhjiön voimallaan. Pimeys ei väisty kuin kirkkauden tieltä, ja kun synti poistuu, ei koskaan jää tilalle tyhjiötä, vaan tila täytetään joko jollain toisella synnillä tai pyhällä hengellä. Luukkaan evankeliumi 11 eteenpäin 21 jakeesta. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Nyt tässä on kaksi erilaista sanomaa. Kun pyhä henki, Jeesus on kateuteen asti rakastaa kateuteen asti henkeä. Ja kun, eli sitä, mitä antaa ihmiselle, pyhää henkeä. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Me kuulumme Kristukselle ja pyhä henki auttaa ja suojelee meitä. Silloin kun me vaellamme vain tämän Raamatun ilmoituksen mukaan ja myönnämme joka kerta, kun me lankeamme syntiin, sen synnin, joka ikinen kerta, sillä hetkellä, kun me lankeamme siihen, niin synnin synniksi ja pyydämme sitä anteeksi ja rukoilemme, ettei me enää siihen langettaisi, että Jeesus auta sinä minua, minä en kykene. Myönnämme siis heikkoutemme saatanan edessä. Jeesus voitti saatanan ristillä, et sinä, ja siksi sinä tarvitset saatanaa vastustamiseen Kristuksen apua. Ja pyhä, se ei ole silloin sinun omaa työtäsi, vaan pyhän hengen työtä. Ja silloin sinä, Jeesus on sinussa vahva, koska Jeesus on heikoissa vahva. Eli me olemme heikkoja saatanan edessä, koska vain Kristus voitti hänet ristillä. Emme me. Ja silloin me olemme pukeutuneet pyhän hengen sotahaarniskaan, joka on Jumalan sana. Ja silloin me olemme turvassa Kristuksessa. Kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Kartanoaan. Se on talo, joka on rakennettu Kristuskalliolle. Ja kun myrskyt tulee ja tuulet puhaltaa, niin se ei sorru, koska se on rakennettu Kristuskalliolle, Kristuksen sanaan, Jumalan sanan varaan. Mutta kun käännetään tämä tilanne toisinpäin, kun väkevä aseellisena vartioitsee kartanoaan, on hänen omaisuutensa turvassa. Kun uskova ei aiokaan luopua, uskova, nyt pitää pistää tähän lainausmerkit. Kun uskova ei aio luopua saatanan töistä, on hänen omaisuutensa turvassa, eli saatanan omaisuus. Se synti siellä ihmisessä. Eihän sitä tarvitse lainkaan puolustaa, kun ei toi ihminen edes tahdo siitä luopua. Mulla oli äsken joku Raamatun kohta, mutta se heti meni. Multa viedään näitä, niin kuin meiltä kaikilta viedään ajatuksia. Niitä myös annetaan meille. Elikkä, niin silloin ei saatanan tarvitse tehdä juurikaan mitään, jos ihminen ei itse hänen töistään tahdo luopua. Silloin se hänen omaisuutensa siinä ihmisessä on täysin turvassa. Sama on uskosta osattomien kanssa. Eipä niitä tarvitse paljoa vastustaa, kun ne omasta tahdostaan tekevät saatanan töitä. Ja samanlainen tilanne on tällaisen uskovan osalle, joka ei tahdo synneistään luopua pyhän hengen kanssa. Alistua hänen tahtoonsa tehdä yhteistyötä, eli rukoile Jeesusta apua. Siellä on saatanan omaisuus turvassa tällaisessa ihmisessä. Mutta kun häntä väkevämpi karkaa hänen päällensä ja voittaa hänet, ottaa häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Kun tällainen ihminen nöyrtyy Jumalan väkevän käden alle, hän myöntää, että tässä mä teen syntiä Jeesus sinun tahtoasi vastaan, ja alkaa tekemään siitä parannusta yhdessä pyhän hengen kanssa, eli rukoile Jeesusta apuun nöyränä, eli tahtoen totella häntä koko sydämestään, tahtoen kuolla omalle lihalleen ja omalle tahdolleen, omasta tahdostaan. Niin pyhä henki on voittanut tämän ihmisen. Ihmisen tahdon. Koska nyt ihminen tahtoo omasta tahdostaan kuolla omalle tahdolle ja lihan tahdolle ja seurata häntä, jota sanoikin seuraavansa, eli Kristuksen tahtoa. Ja silloin hän on alkanut luottamaan tähän. Ja silloin saatanalta vasta riisutaan aseet.
vaikka se synti ei ole vielä poistunutkaan, niin Jeesus ei lue enää tällaisia syntejä, joita oikeasti kadutaan ja tahdotaan eroon, niin meille synniksi ja me pääsemme taivaaseen, mutta myös tempaukseen. Ja kun tällainen ihminen, käännetään tämäkin toisinpäin, kun tämmöinen ihminen, mutta kun häntä väkevämpi karkaa hänen päälleensä ja voittaa hänet, ottaa hän häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti, ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Kun uskova alkaakin tahtoa pitää synnistä kiinni, niin häntä väkevämpi, eli saatana, karkaa hänen päällensä ja voittaa hänet, koska hän ei ole voittanut saatanaa, vaan hänet voitti vain Kristus, ja riisuu häneltä kaikki aseet, joihin hän luotti. Ja jakaa häneltä riistämänsä saaliin. Enää tällainen uskova ei luota tähän, ja silloin hän ei luota Kristukseen. Hän on poistunut Raamatun ilmoituksesta ja lähtenyt elämään omien oppiensa mukaan. Ja saatana riisuu häneltä sen pyhähengen harniskan, johon hänen piti olla pukeutuneena. Ja se on pyhähengen harniska, on Jumalan sana. Ja sitten Jeesus jatkaa Luukkaassa. Joka ei ole minun kanssani, se on minua vastaan. Joka ei minun kanssani kokoa, se hajoittaa. Ja taas on kyse siitä, miten me rakennamme Kristuksen kanssa. Ja se on se, että joka kuulee minun sanani ja tekee niiden mukaan. Se on verrattava viisaaseen mieheen, joka talonsa kalliolle rakensi. Ja joka kuulee minun sanani, mutta ei tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka talonsa hiekalle rakensi. Kalliolla oleva talo kestää, koska se on rakennettu tämän ilmoituksen varaan. Ja hiekalle rakennettu talo ei mitään kestä, koska se on poistunut täältä. Sitä kulmakivestä on tullut kompastuskivi, joka on siihen Kristuskalliolle perustettu alun perin. Ja se on Jumalan sana. Siihen me kompastutaan. Meidän vaellus osoitetaan saastaiseksi ja meidän vaelluksen tulee muuttua. Koska tämä ei muutu. Eli kyse on silloin nöyryydestä ja kuuliaisuudesta Jumalan tahtoa kohtaan. Ja niin meidän tulee vaeltaa, jotta me täyttyisimme pyhällä hengellä. Kun saastainen henki lähtee ihmisestä, kuljeksii se autioita paikkoja ja etsii lepoa. Ja kun ei löydä, sanoo se, minä palaan huoneeseen, josta lähdin. Saastainen henki ei lähde ihmisestä muuta kuin pyhän hengen avulla. Vain pyhä henki täyttää sen tilan, jonka saastainen henki aikaisemmin täytti. Ja kun saatana, Pietari opettaa, että nöyrtykää väkevän Jumalan käden alle, jotta hän ajallansa teidät korostaisi, ja vastustakaa saatanaa lujina uskossa. Sillä hän kiertää teidän ympärillään kuin kiljuva jalopeura etsien, kenet hän saisi niellä. Silloin saatana kiertää meidän ympärillä ja etsii niitä heikkoja kohtia meidän elämästä. Ja pyrkii saamaan meidät lankeamaan syntiin, josta me ei enää tahdota tehdä parannusta. Erilaisista syistä. Ja yksi vahva syy on ihmispelko. Silloin me, jos emme uskalla myöntää ihmisten edessä, että minä olen tehnyt sinua vastaan syntiä, minä pelkään silloin ihmistä enemmän kuin Jumalaa, koska pyhä henki moraalissaan, eli täällä, ilmoittaa synnit synniksi, ja silloin se ei ole meidän omatunto. Jos omatunto ei soimaa synneistä, jotka täällä ilmoitetaan synniksi, me kuuntelemme omaa tahtoa, meidän lihan tahtoa, meidän riivaajien oppeja, koska pyhä henki ilmoittaa täällä ne synniksi, ja silloin meidän pitää vaeltaa tämän mukaan, ei oman tuntomme mukaan. Ja kun se tulee, tapaa se sen huoneensa lakaistuna ja kaunistettuna. Eli silloin siellä on pyhä henki ja saatana kiertää sitä uskovaa ympäri ja etsii, että mistä mä pääsen tonne sisään, mä tahdon sinne takaisin. Ja silloin se menee ja ottaa mukaansa 7 muuta henkeä, pahempaa kuin se itse. Ja ne tulevat sisään ja asuvat siellä ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Hän on siis tullut. Päässyt saastaisesta hengestä eroon ja jotain on tapahtunut. Mitä uskovalle voi tapahtua, että sinne pääsee saastainen henki taas sisään? Se on se synti, lankeaminen, josta ei tahdota enää tehdä parannusta. Ja tällä kertaa se saastainen henki ei aio tehdä sitä virhettä, että se ajettaisi noin vain sieltä pois, vaan tuo 7 itseään vahvempaa sinne. Ja tämä ihminen on alkanut saastumaan. Tekee yhä enemmän syntejä.
Ilmestyskirja 22 sanoo, että saastaiset saastuvat ja pyhät pyhittyvät. Nyt täällä asuukin jo 8 henkeä ja ne on sotkenut se huoneen ihan saastaseksi ja pitävät siellä hauskaa sen ihmisen sisällä. Jeesus sanoo evankeliumeissa fariseukselle ja kirjan oppineille, että kiitos Jeesus, että autat ja lasket tähän rauhan. Aamen. Mulle syötetään koko ajan, että mulla ei ole aikaa tehdä tätä opetusta. Mulle yritetään antaa kiirettä, koska Piritta, mun vaimoni, on tulossa kotiin ja silloin mä joudutan keskeyttämään, vaikka tää olisi kesken. Eli kun Jeesus sanoo evankeliumissa fariseuksille ja kirjan oppineilla, että te kyykäärmeen sikiöt, kuinka te pääsisitte helvetin tuomiota pakkoon, sanoo Jeesus tämän ihmisille, jotka väittävät olevansa uskossa, mutta eivät seuraa hänen oppejaan. Ja sitten hän sanoo, minkälaisia ne on. Ne on sellaisia ihmisiä, jotka puhdistavat kyllä maljansa ulkopuolen, mutta jättävät sisäpuolen saastaiseksi. Tässä se on se kohta. He näyttävät kyllä seurakunnassa hyvinkin hurskailta, mutta todellisuudessa ne on sisältä täynnä kuolleiden luita ja saastaa. Ja siellä asuu riivaajahenkien opit, ja siksi siellä asuu myös riivaajahenkiä. Ne määräävät näitä ihmisiä. Niin hänen tätä puhuessaan, ja silloin on, ja sen ihmisen viimeiset tulevat pahemmiksi kuin ensimmäiset. Sen tilahan on pahentunut. Nyt siellä on 8 henkeä sen yhden sijasta. Sillä yhdellä hengellä oli siellä hyvä olla aikaisemmin, eikä sen tarvinnut vastustella tätä ihmistä. Mutta kun se pyhä henki täytti sen tilan, sen täytyi väistyä. Pimeys väistyi kirkkauden tieltä. Ja sen jälkeen saatana joukkoinen tuli ja alkoi kiertää sitä ihmistä. Etti sitä heikkoa kohtaa. Kyllä jokaisella ihmisellä täytyy olla heikko kohta. Ja se löytyy. Ja ne löysi sen. Ja se ihminen ei enää halunnut luopua jostain synnistä. Ja ne pääsi kaikki sinne samasta ovesta sisään. Niin hänen tätä puhuessaan eräs nainen kansan joukosta korotti äänensä ja sanoi hänelle, autua se kohtu, joka on kantanut sinut, ja ne rinnat, joista olet pimennyt. Tässä korotetaan nyt sitten Jeesuksen ihmisäitiä, eli Mariaa, joka oli vain vuokrakohtu Jeesukselle. Eli oli eksynyt ihminen, mutta Jeesus nuhteli häntä. Mutta hän sanoi, niin autuaat ovat ne, jotka kuulevat Jumalan sanan ja sitä noudattavat. Tässä Jeesus itse sanoo, miten tämä tilanne olisi pysynyt hyvänä sille ihmiselle. Tämä ihminen poistui Jumalan sanasta, eli Raamatun ilmoituksesta. Ja sinne pääsi 7 sitä edellistä pahempaa, ja yhteensä siellä on jo 8. Ja ovi on auki. Tällaisen ihmisen tilanne on lähellä riivaustilaa. Saatanan tehtävä on täyttää ihminen itsellään, niin kuin Jeesuksen tehtävä on täyttää ihminen pyhällä hengellä. Silloin pyhä Jeesus määrää tällä ilmoituksella. Jeesus ei koskaan puhu tätä sanomansa vastaan. Jeesus määrää ihmisen vaellusta, koska ihminen tahtoo noudattaa sitä. Ja kun ihminen poistuu tästä ja sanoo, kun Jeesus lähtee hakemaan, jättää 99 lammasta tonne ja lähtee hakemaan sitä yhtä eksynystä, Jeesus ilmoittaa synnit synniksi Raamatulla. Ja sanoo, tässä sinä eksyit. Ja kun ihminen sanoo, että en mä halua enää palata Raamattuun, Jeesus antaa mennä. Ja on alkanut ihmisen saastuminen. Ja pyhä henki poistuu tällaisesta ihmisestä, joka ei enää tahdo hänen kanssaan vaeltaa, vaan lähtenyt omille opeille ja alkanut kuunnella riivaajia. Paavali sanoi, että saammeko me syntiä tehdä, koska olemme armon alla, emme lainalla. Pois se! Ettekö tiedä, ketä palvelemaan te antaudutte? Sen palvelijoita te olette. Joko synnin palvelijoita kuolemaksi tai pyhityksen hurskaudeksi ja elämäksi. Eli on kyse kuuliaisuudesta.
Ja silloin me olemme lähteneet, kun emme tule takaisin Raamatun ilmoitukseen, vaikka meille ilmoitetaan, että me vaelletaan se ulkopuolella, niin me olemme lähteneet kuuliaisina riivaajille kulkemaan omissa opeissamme. Kaikki opit, jotka tulee tämän ulkopuolelta, ovat riivaajien oppeja. Toiset uskovat vaeltaa omassa tunnossaan, ja silloin ei nähdä tarpeelliseksi luopua niistä synneistä, joista omatunto ei kolkuta. Toiset vaeltaa pyhässä hengessä ja myöntävät Raamatun totuuden pyhän hengen moraaliksi ja myöntävät pyhän hengen ilmoittavan Raamatussa synnit synneiksi. Ja silloin he sanovat hyvästi omalle tunnolleen ja vaeltavat Raamatun ilmoituksen mukaan. Jumala on molemmilla sama, eli myös niillä, jotka vaeltavat omassa tunnossa, mutta sanovat vaeltavansa Kristusta seuraten, kuin niilläkin, jotka ilmoittavat, että minä tottelen tätä, minä tahdon totella, vaikka se minun sattuu ja mä joudun kuolla omalle tahdolle ja omalle tunnolle, että nyt hiljaa siinä, täällä ilmoitetaan synniksi ne asiat, joita sinä et edes minulle ilmoita. Omatunto asuu ihmisessä, tämä ilmoitus Jumalassa. Eli näillä on sama Jumala, toinen sanoo uskovansa, mutta ei vaella tässä, toinen myöntää myös uskovansa, mutta vaeltaa tässä. Jumala on sama. Toisella kuitenkin on pelkkä nimi, mutta on kuollut. Toisella on sekä nimi että teot. Ja usko. Jumala on molemmilla sama, mutta niin on riivaajillakin sama Jumala. Ja myös riivaajat myöntävät Jeesuksen tulleen lihaksi. Ja kohta mä sen osoitan. Kuitenkin vain pyhässä hengessä Raamatun ilmoituksessa vaeltavat ovat matkalla taivaaseen. Markuksen evankeliumi 5.7. Ja huutaen suurella äänellä, tässä on nyt riivaajahenki huutaa. Ja huutaen suurella äänellä, tämä huutaa Jeesukselle. Ja huutaen suurella äänellä sanoi, mitä sinulla on minun kanssani tekemistä, Jeesus, Jumala, Jumalan korkeimman poika. Minä vannotan sinua Jumalan kautta, älä vaivaa minua. Tässä riivaaja henki ilmoittaa, tässä tilanteessa riivatun ihmisen edessä seisoi lihaksi tullut Jumalan sana, eli Jeesus Kristus. Jumalan poika oli siinä lihaksi tullut. Ja tämä riivaaja henki tunnisti sen. Eli myönsi Jeesuksen lihaksi tulleeksi. Mitä sinulla on minun kanssani tekemistä, Jeesus, Jumalan korkeimman poika? Minä vannotan sinua Jumalan kautta, älä vaivaa minua. Sillä hän oli sanomaisillaan sille, lähde ulos miehestä, sinä saastainen henki. Ja Jeesus kysyi siltä, mikä on nimesi? Niin se sanoi hänelle, legio on minun nimeni, sillä meitä on monta. Ja sitten kun me täytymme pyhällä hengellä luopuen niistä saastaisista töistä, jotka on tullut meihin riivaaja henkien oppien mukana. Eli kun me olemme tehneet syntiä ja olleet uskollisia heille. Niin me teemme uskon tekoja, kun me niistä luovumme. Ja se on pyhä hengen työtä. Uskon teot ovat sitä, ettei suostu luopumaan uskostaan, ja silloin pyrimme koko sydämestämme vaeltamaan Raamatun oppien mukaan, ja rukoilemme siihen Jeesusta apua. Jeesus näkee sydämesi, onko rukouksesi nöyrä, ja auttaa nöyrää rukoilijaa. Eli kun me rukoilemme Jeesusta nöyränä, että Jeesus, minä haluan tästä synnistä luopua, mutta en pääse eroon. Jeesus ei taivaan porteilla syytä sinua siitä, ettei hän sinua vapauttanut ja aja sinua kadotukseen. Vaan sanoo Jeesus sanoo sinulle, minä näen sinun sydämesi koko ajan. Tule, minä en vapauttanut sinua, koska tahdoin, että pysyt nöyränä. Eli Jeesus ei vapauta meitä kaikista synneistä, koska tahtoo, että me olemme nöyriä hänen edessään ja myönnämme, että me tarvitsemme koko ajan hänen apuaan. Ja tämän todistaa Paavali. Paavali sanoi, että hänen lihassaan on saatanan pistävä piikki. Ja koska Paavali sanoi näin, tarkoitti Paavali lihansa tahtoa. Ja Paavali sanoi, että hän oli rukoillut Jeesukselta, että ota tämä pois minulta. Mutta Jeesus oli sanonut, minun armossani on sinulle kyllä. Ja Paavali jatkaa siinä kohdassa, että mutta tämä saatanan pistävä piikki pitää minut nöyränä, että mä alkaisi kerskailemaan. Pistävä piikki lihassa on pistävä piikki lihan tahdossa. Ja silloin Paavali on täytynyt
hetkittäin langeta syntiin, jota hän ei tahtonut tehdä. Ja koska hän ei sitä tahtonut tehdä, mutta teki, ei Jeesus lukenut sitä hänelle enää synniksi, kunhan Paavalin aika koitti. Vaan lahjoitti hänelle armonsa sitä tahtoa vastaan, jonka pyhä henki oli hänen sydämensä yhdessä uskon kanssa istuttanut. Eli tahtoa totella Kristusta ja hänen oppeaan. Eli nöyryyttä vastaan, kuuliaisuutta. Jeesus auttaa myös ylpeää omaansa, eli ylpeää omaansa, jonka nimi lukee pelastuneiden kirjassa, jota ei pyyhitä sieltä, vaan se on sinne joskus kirjoitettu ja myös pysyy siellä. Jeesus auttaa myös, mutta siellä on myös niitä, joita pyyhitään. Tämä on ilmestyskirjan sanomaa. Jos Jeesus auttaa myös ylpeää omaansa, mutta nöyryyttää ylpeän ensin, jotta ylpeä olisi entinen ylpeä ja nykyinen nöyrä. Raamatussa sanotaan, mä en muista kenen, kuka siellä näin sanoo, mutta siellä sanotaan, olikohan se Paavali, joka sanoi, että hän kiittää siitä nöyryytyksestä, jonka hän on joutunut kokemaan, jotta hänet nöyryytettiin siis siksi, että hänestä tulisi nöyrä ja ylpeys katoaisi. Ylpeys Jeesuksen oppeja kohtaan antaa meille luvan vaeltaa vaellustamme, miten tahdomme. Meistä on tullut silloin penseitä ja välinpitämättömiä näitä ilmoituksia kohtaan, ja me sanomme, että kyllä mä saan itse asiassa tätä tehdä, vaikka pyhä henki sen täällä kieltää. Ja silloin meidän vaellus ei perustu pyhitykseen, vaan se perustuu omaan tahtoon, ja me saamme tehdä vaan lankeella milloin mihinkin syntiin. Ja me emme ole varovaisia, ja joka luulee seisovansa varokoon, ettei lankea. On kyse synnistä. Nöyrä on nöyrä Raamatun ilmoituksen edessä, jolle Jumala on uskollinen. Jumala on uskollinen, mutta Jumala ei voi olla uskottomalle palvelijalleen uskollinen. Tällaiselta otetaan talentit pois ja leiviskät. Se on Raamatun ilmoitus. Kristus ei puhu milloinkaan omaa ilmoitustaan vastaan. Eli kun meille annetaan ajatuksia ja me ajatellaan, että tämä tuli muuten Jeesukselta, niin meidän pitää koetella se tällä ilmoituksella. Antaako tämä mun ajatukseni luvan syntiin tai mahdollistaako se sen? Kaikki opit, jotka tulee tämän ilmoituksen ulkopuolelta, eli ei saa vahvistusta täältä, on riivaajien oppeja ja niiltä tulleita ajatuksia. Saatana kiertää meidän ympärillä koko ajan etsien, miten mä ton ihmisen saan lankeamaan. Jos mä saan sinne yhden varovaisen opin, jonka toi uskoo, joka ei täältä saa tukeaan, niin mä pystyn tämän opin päälle alkaa rakentaa sitä hämähäkin seittiä, jossa toi lopulta tulee lankeamaan. Kun me vertaamme meille annettuja ajatuksia tähän ilmoitukseen, me usein saamme tästä tuen meidän ajatuksille. Mutta jos me vertaamme tätä ilmoitusta meidän ajatuksiin, niin tämä ilmoitus ei tue meidän ajatuksiin. Mutta jos tämä tehdään toisinpäin, niin ajatukset saa täältä tukensa. Mutta tämä ei anna meille ajatuksille tukea. Auta Jeesus, miten mä tämän perustelen. Sinun nimesi Jeesus. Aamen. Esimerkiksi jos joku uskova uskoo, että hänellä on tehtävä Kristuksessa. Meillä kaikilla on tehtäviä, mutta se vaatii nöyryyttä. Eli että me tehdään myös ne teot, mitä Jeesus sanoo. Niin uskova voi on tarkkana ja kuuntelee, että koska Jeesus mulle puhuu. Ja jossain, vaikka bussipysäkillä, voi olla kuva majakasta. Ja jos tämä uskova uskoo, että Jeesus on sanonut hänelle, että sinun tehtäväsi on toimia minun omilleni majakkana, niin tämä ihminen ajattelee, että tuossa on selvää Jeesuksen puhetta mulle. Ja sitten siihen on vielä pistetty joku teksti. Ja se teksti voisi olla vaikka no yhdessä oli sellainen, että siinä oli pizzan kuva ja siihen oli pistetty koordinaatit. Ja kun minä olin tämä ihminen, joka koetteli tämän ilmoituksen. Mä menin Googleen ja katoin ne koordinaatit.
Ja kun mä etin niitä, niin se tuli lähelle mun kotia. Ne koordinaatit. Ja mä ajattelin, että tämähän on selkeää Jumalan puhetta. Noin lähelle tuli tämän majakan koordinaatit. Ja mä ajattelin, että tämä on niin hyvää Jumalan puhetta. Mutta, ja sain vielä vahvistuksen siltä uskolta, että mä uskon, että Jeesus on puhunut mulle, että ohjaa omiani sinun sanaasi. Takaisin palaamaan sinun hänen sanansa. Ja mä uskon, että tämä on Jeesuksen puhetta. Ja kun mä katsoin ne koordinaatit, se löytyi mun, ihan mun kotini vierestä. Ja tällä saatana pääsi mua eksyttämään, koska kun mä annoin tämän uskoville koeteltavaksi, ja kun ne etti niillä samoilla koordinaateilla, että mihin ne menee, niin nekin palautui sinne oman kotinsa lähelle. Elikkä niitä koordinaatteja ei todellisuudessa ollut olemassakaan, vaan todennäköisesti Google ohjasi ihmiset aina sinne, missä ne oli viimeksi kartalla käynyt. Tai jokin muu asia se oli. Jokainen meni johonkin eri paikkaan ja minä menin kotini viereen. Ja mä sain Raamatusta sen tuen, koska Jeesus sanoi Raamatussa, että ohjatkaa hänen omansa takaisin tänne, jos ne on poistuneet. Hyvä paimen jättää 99 tonne ja hakee sen eksyneen. Ja mä tein tästä sitten parannuksen ja myönsin sitten Facebookissa, että olipahan lähellä taas. Mutta harmi vaan. Eli sain omille ajatuksilleni täältä tue. Mutta täällä sitä ei ilmoitettu, että näin mä tuun toimimaan. Että se mainos siellä bussipysäkillä on tullut Jeesus tako minulta sinulle. Siellä tätä sitä ei sanottu. Mutta omille ajatuksilleni sain kyllä tuen. Ja sitten mä ilmoitin Facebookissa, tämä sattui muhun, koska mä olen ylpeä, että voi että mä menin tekemään tämmöisen. Mitä ihmiset nyt musta ajattelee? Mutta mun oli pakko se ilmoittaa, koska Jeesus niin halusi. Entäs jos mä olisin jättänyt ilmoittamatta ja antanut olla sen päivityksen siellä? Mä olisin ollut ylpeä, se teko olisi ollut ylpeyden teko. Mä en olisi halunnut, mun lihani sanoi, että älä tako ilmoita, älä, ei ole pakko. Anna olla se vaan siellä. Älä ota edes pois. Mutta sitten kun mä päätin, että mä otan sen pois, niin mä tajusin, että tämä pitää myös sanoa. Koska mä oon nöyrä Kristuksen edessä. Ja mä kuolin lihalleni ja omalle tahdolleni. Ja päätin, että hyvä on Jeesus. Mä tein virheen, mä myönnän sen. Ja siksi mä teen koko sydämesin parannuksen. Ja kaiken, mitä mä oon tämän eksytyksen edessä tehnyt, niin mä pyrin poistamaan ne. Ja mä tein kokonaisen parannuksen. Ja se sattui mua. Jeesuksen seuraaminen ei ole helppoa silloin, kun langetaan, mutta se tuo vapauden meidän elämään ja silloin me ollaan vapaita. Synti synniltä me vapaudutaan ja synti ei pysty enää rajoittamaan meidän elämää. Uskova, joka on nöyrä Raamatun ilmoituksen edessä, on nöyrä Jumalan edessä ja on taipunut Jumalan väkevän käden alle. Jaakobin kirja 2:14 eteenpäin. Mitä hyötyä, veljeni, siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja? Ei kaiketi usko voi häntä pelastaa. Tuossa me sanottiin jo, että riivaajatkin uskoo, että Jeesus on tullut Jumalan pojaksi. Ja usko ei heitä pelasta, vaan heidän tekonsa vievät heidät kadotukseen. Kaikki riivaajien teot perustuu syntiin. Ihan kaikki. Myös se, kun he puhuvat totuuksia, he puhuvat omaansa. Koska totuus ei pysy heissä. Saatana on kaiken valheen isä. Eli usko ei voi niitä pelastaa ja silloin ne ei voi pelastaa myöskään uskovaa, joka ei vaella tässä opissa. Eli tahdon vaeltaa koko sydämestä. Ja myönnä aina, kun tekee tämän ilmoituksen vastaisia tekoja.
Jos veli tai sisar on alaston ja jokapäiväistä ravintoa vailla, ja joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna heille ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? No ei yhtään mitään. Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Joku ehkä sanoo, sinulla on usko ja minulla on teot. Näytä sinä minulle uskosi ilman tekoja, niin minä teoistani näytän sinulle uskon. Sinä uskot, että Jumala on yksi, siinä teet oikein. Riivaa jatkin sen uskovat ja vapisevat. Mutta tahdotko tietää sinä turha ihminen, että usko ilman tekoja on voimaton? Eikö Abraham meidän isämme tullut vanhurskaaksi teoista, kun vei poikansa Iisakin uhrialttarille? Sinä näet, että usko vaikutti hänen tekojensa mukana ja teoista usko tuli täydelliseksi. Oli kuuliainen Jumalalle. Ei sanonut vastaan, ei, en tee. Ja niin toteutui Raamatun sana, Abraham uskoi Jumalaa ja se luettiin hänelle vanhurskaudeksi ja häntä sanottiin Jumalan ystäväksi. Ja te näette, että ihminen tulee vanhurskaaksi teoista eikä ainoastaan uskosta. Eikö samoin myös Portto Rahab tullut vanhurskaaksi teoista, kun hän otti lähettiläät luokseen ja päästi heidät toista tietä pois? Sillä niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös usko ilman tekoja on kuollut. Elikkä kun meidän tekomme perustuu tähän, ne ei ole meidän omia tekoja. Ja kun me uskomme, että Jeesus ei halua, että me syntiä teemme, me haluamme synnistä eroon. Ja se ei ole meidän omaa tekoa. Vaan pyhän hengen työtä, kuuliaisuutta, nöyryyttä, sydämen uskoa, joka asuu sydämessä. Mutta jos me ei haluta synneistä eroon, niin meidän sydämen usko on, että kyllä me saadaankin näin vaeltaa ja syntiä tehdä, koska Jeesus jo kuoli meidän syntien puolesta. Jeesus ei kuollut heidän syntien puolesta, jotka hänen tahtoaan rikkovat ja tahtovat rikkoa, eli tahtovat pitää synneistä kiinni, vaan heidän puolestaan, jotka tahtovat myös totella häntä ja olla 100-prosenttisen nöyriä. Ja siksi haluavat kaikista hänen tahtonsa vastaisista teoista eroon ja ovat varovaisia vaelluksessaan, ettei niin tekisivät, vaan väistävät. Jos me tahdomme tehdä syntiä, oletetaan, että me halutaan eroon kaikista synneistä, jotka on vanhasta elämästämme meidän mukana, raahautuneet meidän mukana. Ja me rukoillaan, että vapauta Jeesus meidät. Ja sitten me ollaan päätetty, että me pidetään meidän vaellus myös puhtaana. Me pyhitymme. Ja kun me tullaan tilanteeseen, jossa saatana tarjoaa meille lahjansa, eli lavean tien, eli helppo vastaus, helppo rukousvastaus, mutta se on syntiä. Niin meidän oma valintamme on, jos me teemme sen. Ja silloin se on tahallinen synti, josta pitäisi pystyä päästä eroon. Ja siinä sanotaan Raamatussa, että jos me tahallamme teemme syntiä, päästyämme totuuden tuntoon, niin ne ei ole enää pelastajaa, vaan hirmuinen tuomion odotus. Ja silloin meidän pitäisi pyrkiä siitä koko sydämestä eroon. Mutta jos me teemme sen, niin se on siis meidän oma teko, ja se ei ole Jeesuksesta tullut se teko. Mutta jos me kieltäydymme tekemästä sitä, vaikka meidän liha tahtoo ja oma tahto kutsuu, vetää meitä sinne lavealle tielle kaidan polun sijasta, niin se valinta on tullut Kristukselta. Ja se on pyhä. Se on uskon teko. Se on pyhä teko, koska me taivuimme tämän ilmoituksen edessä. Ja emme tehneet sitä, mitä me tahdoimme, vaan valitsimme sen, minkä Jeesus tahtoi meidän puolesta. On jo valinnut meidän puolesta. Jeesus on ilmoittanut täällä kaiken etukäteen. Myös meidän vaelluksen ja kuinka me hänen tahdossaan vaellamme. Jumala on rohkeiden puolella, koska pelkurit juoksevat karkuun, kun varas ja ryöväri tulee. Palkkapapit ovat heitä, jotka rakastavat enemmän seurakuntaansa ja lompakkoaan. Ja Raamatussa Jeesus sanoo, että hän on se hyvä paimen ja hän antaa henkensäkin omiensa puolesta. Mutta palkkapappi juoksee karkuun, kun pitäisi alkaa nuhtelemaan seurakuntalaisia. Hän rakastaa seurakuntalaisia ihmisrakkaudella, ei jumalallisella rakkaudella, jonka hän ilmoittaa täällä, eli pyhän hengen moraalilla. Ei viitsi nuhdella seurakuntalaisia heidän synneistään, vaan juoksee mieluummin nuhtelua karkuun ja on langennut Raamatun mukaan niihin samoihin synteihin, koska hän hyväksyy ne synnit seurakunnassa.
Seurakunnassa siis saa syödä hyvän ja pahan tiedon puusta ihan vapaasti, eikä kukaan tule nuhtelemaan. Rohkeutta ei ole tehdä sitä, mitä uskaltaa, vaan sitä, mitä ei uskalla, peloistaan huolimatta. Eli sitä, mitä ei uskalla ja mikä oikein on, peloistaan huolimatta. Ja Jeesus ilmoittaa täällä väärät teot ja oikeat teot ja hyvät teot ja pahat teot. Rohkeutta ei ole tehdä sitä, mitä uskaltaa, vaan sitä, mitä ei uskalla, peloistaan huolimatta. Meitä ei ole kutsuttu tänne miellyttämään ihmistä, vaan miellyttämään Kristusta. Meitä ei ole kutsuttu tänne kertomaan sitä, mitä ihmiset tahtovat kuulla, vaan sen, mitä Kristus tahtoo kertoa, totuuden. Miellyttäessämme ihmistä loukkaamme Jumalaa ja miellyttäessämme Jumalaa loukkaamme ihmistä. Kyse on tässäkin synnistä nuhtelusta, muun muassa, mutta paljon muustakin. Totuuden puhujia vihataan, koska ihminen ei tahdo kuulla totuutta, koska totuuteen turvaaminen velvoittaa ihmisen tekoihin. Jeesus sanoo evankeliumissa, rukoilee. Kun Jeesus rukoilee jotain isältään, sen täytyy olla hyvin tärkeää. Ja silloin pitää kuunnella, mitä Jeesus oikein rukoilee. Ja evankeliumissa Jeesus rukoilee näin. Isä, pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Eli totuuden puhujia vihataan, koska ihminen ei tahdo kuulla totuutta, koska totuuteen turvaaminen velvoittaa ihmisen tekoihin. Usko ilman tekoja on kuollut. Ja Raamatussa sanotaan, että tulee aika, kun he eivät enää, kun he turvaavat vääriin oppeihin. Ja pysy sinä raittiina, eli turvaa tähän. Nuhtele, kehoita, varoita, väsymättä, välittämättä siitä, milloin sä niin teet. Pysy raittiina. Ja tässä siinä Raamatun kohdassa kerrotaan, oi, minä otan sen nyt täältä, mikä se kohta on. Että jokainen nyt. Toinen Timoteuksen kirje. Minä vannotan sinua Jumalan ja Kristuksen Jeesuksen edessä, joka on tuomitseva eläviä ja kuolleita. Meille siis annetaan myös eläessämme tuomioita, jotta me nöyrtyisimme hänen kätensä alle. Ja kuollessamme meidät tuomitaan kadotukseen, jos emme olla nöyrtyneet. Sekä hänen ilmestymisensä että hänen valtakuntansa kautta. Saarnaa sanaa. Astu esiin sopivalla ja sopimattomalla ajalla. Nuhtele. Varoita. Kehoita kaikella pitkämielisyydellä ja opetuksella. Varoitusta synnistä, varoitusta tottelemattomuudesta. Tässä vannotaan Kristuksen Jeesuksen edessä, Jumalan pojan nimeen, että jos et näin tee, eli nuhtele synnistä, varoita Jumalan tuomiosta, kehoita kaikella pitkämielisyydellä ja opetuksella, ja ihan milloin tahansa. Sillä aika tulee, jolloin he eivät kärsi tervettä oppia, vaan omien himojensa mukaan korvasyyhynsä haalivat itselleen opettajia ja kääntävät korvansa pois totuudesta ja kääntyvät taruihin ja ihmisoppeihin. Mutta ole sinä raitis kaikessa, kärsi vaivaa, tee evankelistan työ, toimita virkasi täydellisesti. Totuuden puhujia vihataan, koska ihminen ei tahdo kuulla totuutta, koska totuuteen turvaaminen velvoittaa ihmisen tekoihin. Usko ilman tekoja on kuollut. Totuuden puhuja ei voi välttyä astumasta ihmisten varpaille, ja joskus alle jäävät varpaat ovat liian isot niihin astujalle, ja silloin pelko astuu kuvaan, ihmispelko. Kun me astutaan liian isoille varpaille, me aletaan pelkäämään sitä, kenen varpaille me astuttiin, kun me olemme nuhdelleet tällaista ihmistä. Tai tällaisen varpaiden omistaja puolustaakin sitä, ketä me nuhdeltiin. On tullut auktoriteettikuvaan, jota me aletaan pelkäämään. Kuitenkin se, mikä on mahdotonta ihmiselle, on mahdollista Kristukselle, ja siksi meidän pitää tehdä rohkeasti yhteistyötä Kristuksen kanssa, ja Kristus lupaa seistä totuuden ja rohkean totuuden puolustajan takana ja puolesta. Silloin ei ole mitään merkitystä sillä, kuka on tullut puolustamaan sitä, ketä me olemme nuhdelleet.
Vaikka se olisi kristillisellä kentällä itse paavi tai piispa, sillä ei ole Jeesukselle mitään merkitystä, jos paavi tai piispa puolustaa synnin tekijää. He molemmat ovat rikkoneet hänen tahtoaan ja molemmat ovat nuhteen tarpeessa. Siksi Jeesus käyttää tällaista ihmistä nuhdellakseen paavia ja piispaa, vaikka se kaikki alkoi vain seurakuntalaisen nuhtelusta. Mutta tämän synnin tekijän puolelle onkin astunut auktoriteetti, joka ajattelee, että kun minä puolustan, niin tuo vaikenee. Mutta Kristuspa onkin hänen puolellaan, joka nuhtelee. Ja sanoi, että älä pelkää niitä, pelkää minua. Minä olen kanssasi. Jatka. Nyt on sinun aikasi nuhdella myös tuota suurta, joka on ylpeä. Ja hän luulee olevansa jotain, vaikka ei mitään silmissäni ole. Älä katso hänen ulkonäköään. Minä olen hänet hyljännyt. Toinen korinttalaiskirje 11.3. Tässä tulee nyt lankeamisesta varoitusta. Mutta minä pelkään, että niin kuin käärme kavaluudellaan petti Eevan, niin teidän mielenne ehkä turmeltuu pois vilpittömyydestä ja puhtaudesta, joka teissä on Kristusta kohtaan. Luukas 22.31. Simon, Simon, katso, saatana on tavoitellut teitä valtaansa seuloakseen teitä niin kuin nisuja. Mutta minä olen rukoillut sinun puolestasi, ettei sinun uskosi raukeaisi tyhjään, ja kun sinä kerran palajat, niin vahvista veljiäsi. Niin Simon sanoi hänelle, Herra, sinun kanssasi minä olen valmis menemään sekä vankeuteen että kuolemaan. Mutta hän sanoi, minä sanon sinulle, Pietari, ei laula tänään kukko ennen kuin sinä kolmasti minut kiellät. Ja tässä kiitos Jeesus, että autat. Myöhemmin Jeesus sitten, tässä siis Pietari lankesi syntiin ja kielsi Kristuksen, vaikka vanno. Se oli saatanan työtä. Muutkin opetuslapset juoksivat karkuun, kun Kristusta vietiin. Ja yksi hänet kavalsi. Myöhemmin Jeesus oli jo kuollut ja noussut haudastaan ja istui nuotion äärellä Pietarin ja muutaman muun opetuslapsen kanssa ja kysyi Pietarilta, että rakastatko sinä minua? Ja Pietari tiesi, mitä Jeesus tarkoittaa. Pietari tiesi, että hän oli kieltänyt kolmesti Kristuksen. Ja se kysymys sattui Pietarin sydäntä. Ja Pietari sanoi, että rakasta. Ja Jeesus oli iloinen. Mutta se ei riittänyt Jeesukselle. Jeesus tiesi, mitä oli tapahtunut. Ja kysyi Pietarilta uudelleen. Ja katsoi varmasti Pietaria silmiin. Ja Pietari on ehkä vältellyt. Kyseessä on Jumala, joka katsoo miestä ihmistä silmiin ja kysyy, rakastatko sinä minua? Pietari on varmaan vetässyt pari kyyneltä, koska tämä kysymys suoraan Jumalan suusta, joka katsoo Pietaria silmiin, on täytynyt sattua hänen sydämeensä, koska hän tiesi kieltäneensä hänet, koska pelkäsi niin paljon ihmistä. Pietari, minä ainakin väistäisin jo katsetta ja sanoisin, että kyllä mä rakastan. Ja pelkäisin. Häpeisin. Mutta Jeesukselle tämä oli tärkeää, koska hän halusi tehdä Pietarista nöyrän sanansa edessä. Ja täällä hän sanoo, vahvista. Ja kun sinä kerran palajat, niin vahvista veljesi. Ja kohta mä tuun siihen kohtaan. Ja sitten Jeesus sanoi vielä kerran Pietarille, joka varmasti oli jo hyvin, hyvin katuva pyhän Jumalansa edessä. Mutta Jeesus halusi vielä, siellä oli vielä yksi saatanan istutus. Jeesus näki jo sydämme. Siellä, ettei se yksi Pietarin ääneen sanoma kielto pystyisi enää vaikuttamaan Pietarin elämässä. Saatana on ovella ja pystyy vetoamaan tähän. Ja Jeesus katsoi taas Pietariin silmiin ja sanoi, Pietari, rakastatko sinä minua? Tässä vaiheessa mä ainakin purskahtaisin jo itkuun. Ja sanoisin, että mä rakastan sinä. Tiedät Jeesus, että mä rakastan. Menisin jalkojen juureen ja itkisin, että Jeesus, sä tiedät, miksi näin pahasti minua kidutat. Ja sitten Jeesus sanoi,
Ja tälle kalliolle minä rakennan taloni, Pietari. Ja tässä lukee, kun sinä kerran palajat, niin vahvista veljiäsi. Jeesus profetoi siis Pietarille, että sä tuut mut kieltämään, mutta sä tuut tekemään parannuksen. Ja tälle kalliolle minä rakennan minun taloni. Parannuksen varaan. Ja Raamatussa sanotaan, älkää uudelleen alkako laskemaan perustusta, parannusta pahoista töistä ja uskoa Jumalaan. Parannus on kaiken perusta. Ja tässä Jeesus sanoi Pietarille, tälle kalliolle, näiden tekojesi varaan minä rakennan kallioni, taloni, Jeesus, eikö Pietari. Ja sinä tulet sitä rakentamaan. Sinä tulet vahvistamaan minun veljeäni parannuksen sanomalla. Matteus 24:8. Mutta kaikki tämä on synnytystuskien alkua. Silloin teidät annetaan vaivaan ja teidät tapetaan ja te joudutte kaikkien kansojen vihattaviksi minun nimeni tähden. Silloin monet lankeavat pois ja antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toisiaan. Lankeavat pois. Kyse on siis uskovista. Lankeavat syntiin. Lankeaminen on aina syntiin lankeamista. Ja silloin kun langetaan syntiin, olemme poistuneet tästä. Ja jos ei tehdä sitä parannusta, pysymme myös poissa. Ja silloin monet lankeavat pois ja antavat toisensa alttiiksi ja vihaavat toinen toistaan. Ja monta väärää profeettaa nousee ja he eksyttävät monta. Monta uskovaa, kristususkovaa. Siis alkaa kuuntelemaan eksyttäviä oppeja, eli riivaajien oppeja. Ja sen tähden, että laittomuus pääsee valtaan, kylmenee useimpien rakkaus. Tätä oppia kohtaan ja silloin se kylmenee samalla Kristusta kohtaan. Mutta joka vahvana pysyy loppuun asti, se pelastuu. Eli vaeltaa tämän ilmoituksen mukaan. Kiitos Jeesus, että lasket tähän rauhan. Ja vaikka tämä keskeytyisi, niin annat mulle ymmärryksen, että sille ei voi olla niin suurta merkitystä. Sinun nimeesi Jeesus. Aamen. Johanneksen evankeliumi 3.16 eteenpäin. Sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Kyse on tähän ilmoitukseen uskomisesta. Jumala luona oli alussa sana, ja sana tuli lihaksi. Ja Jeesus sanoo, Isä, pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Eli Kristuksen uskominen on tätä. Jeesus sanoo myös evankeliumissa, joka pitää minun käskyni, rakastaa minua. Jos ehditään, niin mä luen myös ne kohdat. Sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaan, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Eli kun Jumalan poika tuli, niin tässä se on. Sana tuli lihaksi ja Jeesus ei koskaan puhu tätä ilmoitusta vastaan, vaan aina täältä löytyy tuki hänen puheilleen, joita meille tulee ajatuksiin. Ja jos se ei löydy, niin se ei ole tullut Jeesukselta. Eli tätä pitää verrata meidän ajatuksiin, ei ajatuksia tähän. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaiseen pojan nimeen. Pojan nimi on sana. Pyhitä heidät sanassa, pyhitä heidät totuudessa. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Ja sana oli alussa Jumalan luona. Ja pojan ainokaiseen nimeen uskominen on siis uskomista häneen. Ja koska Jeesus itse rukoilee isältä, pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus, ilmoittaa poika itse, että kun hänen uskomalla pyhitytään, niin se on silloin uskomista tähän sanaan. Mutta tämä on tuomio, että valkeus on tullut maailmaan ja ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valkeutta, sillä heidän tekonsa olivat pahat. Kaikki pahat teot ilmoitetaan täällä. Ja pyhät teot, hyvät teot, kaikki se, mitä meidän tulee välttää. Ja siksi tässä ilmoitetaan, miten käy heille, jotka poistuvat tästä, eivätkä tahdo enää palata. Kun me tahdomme palata, me teemme jo silloin Jumalan tahdon, koska silloinhan me rukoillaan häneltä apua, että voisimme tänne palata. Ja tämän tahdon mukana tulee kaikki ne teot, koska me Jeesus näkee meidän sydämme, että tuo tarvitsee apua. Ja antaa meille ne teot. Ja silloin me ollaan nöyriä hänen edessään ja teemme tekoja yhdessä hänen kanssaan. Ja silloin ne ei ole meidän omia tekoja. Kun ne on parannuksen tekoja, ne on myös pyhähengen työtä. Pyhähenki on pyhä.
saastainen henki on saastainen ja pitää koetella näiden tekojen erot. Toinen haluaa tehdä syntiä, toinen haluaa, että niistä luovutaan ja ettei niihin langeta. Mutta tämä on tuomio, että valkeus on tullut maailmaan ja ihmiset rakastivat pimeyttä enemmän kuin valkeutta, sillä heidän tekonsa olivat pahat. Eli vaelsivat mieluummin omissa opeissaan kuin näissä opeissa ja silloin ne opit tuli riivaajilta. Sillä jokainen, joka pahaa tekee, vihaa valkeutta, eli tahtoo tehdä pahaa tai tahtoo pitää synnistään kiinni, se vihaa pyhitystä, eli valkeutta, eikä tule valkeuteen, ettei hänen tekojansa nuhdeltaisi. Eli ei kerro Kristukselle, että mä haluan eroon tästä synnistä. Taas tänään just äsken mä lankesin taas yhteen tekoon, joka on sinun tahtosi vastaan. Ei tahdo tehdä sitä, koska on menossa pyhän Jumalan eteen polvilleen. Ei halua kertoa sitä sille, vaikka tietää, että Jeesus näkee. Vaan tahtoo kuunnella sitä oppia, joka sanoo, että sä saat kyllä tehdä tuota. Koska Jeesus jo kuoli sinun syntiäsi tähän. Emme mene nuhdeltaviksi. Mutta joka totuuden tekee, se tulee valkeuteen ja hänen tekonsa tulevat julki. Jotta hänen tekonsa tulisivat julki, sillä ne ovat Jumalassa tehdyt. Kyse on siis teoista, pyhistä teoista ja valinnoista. Ja nyt tähän kohtaan pitää tehdä ero lakisaarnojen ja parannussaarnojen osalta. Lakisaarnat ovat sitä, että on pakko päästä kaikista synneistään eroon jo ajassa, tai ei pääse taivaaseen ja mahdollisesti ajetaan pois seurakunnasta, kun taas parannussaarnat on sitä, että Jeesus ei tee meistä synnyttömiä, mutta pyhiä tahtoo tehdä, ja Jeesus ei lue meidän syntejä synneiksi, joista me olemme tahtoneet koko sydämestämme eroon, vaikka me olemme niistä päässeet ja rukoilleet siihen Jeesusta apua. Ja olet valmiita tekoihin. Kun Jeesus antaa rohkeuden tehdä jonkun teon, jota emme ole aikaisemmin uskaltaneet, se on pyhän hengen työtä. Ei sun oma teko. Johanneksen evankeliumi 3.29. Jolla on morsian, se on nylkä. Ja se, myös se on pyhän hengen työtä, kun meille ilmoitetaan meidän teot synniksi tällä ilmoituksella. Meillä annetaan ymmärrys, jos emme aikaisemmin olla ymmärretty. Luukkaassa Jeesus sanoi, että se palvelija, joka tiesi Jumalan tahdon, mutta ei tehnyt, eli teki tahallisesti Jumalan tahtoa, mutta Jumalan tahdon vastaisesti, sitä rangaistaan monilla lyönneillä. Ja se, joka ei tiennyt, mikä on Jumalan tahto, mutta teki niitä tekoja, jotka raipan lyöntejä ansaitsee, sitä rangaistaan paljon pienemmillä lyönneillä. Ja tämä perustuu siihen, että jos se, joka ei tiennyt, tekemänsä Jumalan tahtoa vastaan, niin saa se ymmärryksen, eli Jeesus on mennyt hakemaan se eksyneen lampaa, niin tekee parannuksen, niin hän ei tee sitä silloin tahalleen, mutta jos ei tee, niin hän valitsee tahallisen synni ja ne raipanlyönnit kovenee. Ja Jeesus rakastaa, jokaista jota hän rakastaa, niitä hän nuhtelee ja kurittaa, koska me Jeesukselle on tärkeintä se, mihin me olemme matkalla, eli ikuisuus. Ja siksi tulee vaikka kuinka paljon kuritusta, kunnes me nöyrrytään. Koska Jeesus rakastaa meitä niin paljon, ettei halua päästää meitä kadotukseen. Ja jos me vaan aina sanomme, en kuuntele, niin me valitsemme itse oman tiemme ja menemme sinne, mihin kadotukseen joutujat joutuvat. Mutta jos me sanomme, että anteeksi Jeesus, mä haluan palata sinne, auta mua palaamaan, niin se on Jeesuksen valinta. Ja tätä varten Jeesus on meitä kurittanut. Muutama ruoskanisku tai vaikka 1000 ruoskaniskua ajassa ei ole mitään verrattuna siihen, että me vietämme ikuisuutemme kadotuksessa. Jolla on morsian, se on ylkä, mutta yljän ystävä, joka seisoo ja kuuntelee häntä, iloitsee suuresti yljän äänestä. Tämä minun iloni on nyt tullut täydelliseksi. Hänen tulee kasvaa, mutta minun vähetä. Hän, joka ylhäältä tulee, on yli kaikkien, joka on syntyisin maasta. Se on maasta, ja maasta on, mitä hän puhuu. Hän, joka taivaasta tulee, on yli kaikkien. Ja mitä hän on nähnyt ja kuullut, siitä hän todistaa, ja hänen todistustansa ei kukaan ota vastaan. Joka ottaa vastaan hänen todistuksensa, se sinetillä vahvistaa, että Jumala on totinen. Sillä hän, jonka Jumala on lähettänyt, puhuu Jumalan sanoja. Täällä on ne sanat, mihin kaikki meidän sanojen pitäisi perustua. Sillä ei Jumala anna henkeä mitalla. Isä rakastaa poikaa, joka on antanut kaikki hänen käteensä. Poikaa ja on antanut kaikki hänen käteensä. Joka uskoo poikaan, sillä on iankaikkinen elämä,
mutta joka ei ole kuuliainen pojalle, se ei ole elämää näkevä, vaan Jumalan viha pysyy hänen päällensä. Ja kuuliaisuus mitataan nöyryydellä, ja silloin me olemme nöyriä ja myönnämme, jos me olemme poistuneet täältä, ja pyydämme Jeesusta apuun koko sydämestämme, että pystyisimme tänne vaan palaamaan. Ja silloin Jeesus antaa niitä tekoja ja rohkeutta ja kaikkea sitä, mitä parannuksen teko vaatii, mikäli tahtoo meidän ylipäätään pääsevän siitä synnistä eroon. Hänen tahtonsa yhtä hyvin voi olla niin kuin Paavalin osalta, kun oli pistävä piikki, että tämä synti pysyy sinussa, että joutuisit minulta koko elämäsi ajan apua tähän pyytämään ja pysyisit nöyränä. Sinä et pääsisi ylpistymään, koska minun armossani on sinulle kyllin ja minä annan armoni, koska sinä oikeasti koko sydämestäsi tästä synnistä eroon tahdot. Mutta mä en vapauta sua, koska tämä pitää sut nöyränä. Efeolaiskirje 6:10. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa. Pukekaa yllenne Jumalan koko sotaasu, voidaksenne kestää perkeleen kavalat juonet. Eli ilman sitä, että me pukeudumme tähän, me emme tule kestämään perkeleen kavalia juonia, koska me vaellamme poissa tästä ilmoituksesta. Tässä ilmoitetaan, että tämä koko Jumalan sotaasu on pyhä hengen, pyhän Jumalan pyhästä suusta tullut. Hänen tahtonsa, ilmoitus hänen tahtonsa, pyhän hengen moraali, tämä Raamatun ilmoitus. Sillä meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan taivaan avaruuksissa. Eli hyvin tärkeää, uskovat haluaa sanoa, että saatanalla ei ole mitään valtaa meidän elämässä. Raamattu koko ajan sanoo, että olkaa hittolainen varovaisia. Se kiertää teidän ympärillä ja pyrkii saamaan teidät lankeamaan. Ja jos te ette tähän varustaudu, te ette ole varovaisia. Te olette ylpeitä tämän ilmoituksen edessä. Ja silloin te olette ylpeitä Jeesuksen edessä. Ja ylpeys on suuri synti. Ja silloin te olette antaneet itsellenne välinpitämättöminä tälle ilmoitukselle vaeltaa miten tahdotte. Ja olette unohtaneet sen, mitä Jeesus teille sanoo. Ette kuuntele sitä oppia, kun Jeesus sanoi, että hei, tossa sä teet nyt syntiä, tota mä haluan, että sä teet parannus. Tälle ilmoitukselle sanotaan, höpö, höpö, täällä. Silloin ei tätä ilmoitusta verrata omiin synteihimme tai omiin ajatuksimme, vaan omia ajatuksia tähän ilmoitukseen. Me sanomme tälle, kun Jumala nuhtelee meitä, että tosta sun pitäisi tehdä parannus, niin me sanomme, että se on tämä ajatus siis. Ja kun täältä tulee, että tuosta sun pitäisi tehdä parannus, niin me annamme tämän ajatuksen, että ei, ei, sinähän kuolit jo meidän syntien tähden. Ja silloin me saamme tästä ilmoituksesta tuen tälle ajatukselle. Mutta jos me vertaamme tätä ilmoitusta tähän ajatukseen, me huomaamme, että ai, mutta Jeesus haluaa, että mä en tee syntiä, vaan haluaa, että mä luovun niistä. Sen tähden ottakaa päällenne Jumalan koko sotaasu, voidaksenne pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaikki suoritettu hänelle pystyssä. Eli sanomme ajatuksille, jotka antaa meille luvan tehdä syntiä tai houkuttaa meitä sinne, että hei, hei, mä en saa tehdä tota, koska täällä ilmoitetaan se Jumalan tahdon vastaiseksi. Mä haluan totella Jumalaa ja tehdä Jumalan tahdon aina ja etsiä hänen kasvojaan ja hänen valtakuntaansa, jotta mä saisin ne kaikki lupaukset, jotka Matteus 6:33 meille luvataan, jos me etsimme koko sydämestämme hänen valtakuntansa ja hänen kasvojaan, hänen tahtoaan. Silloin mä sanon sulle, että mä en kuuntele tuota, mä en saa tehdä tuota, vaikka haluaisinkin. Mutta koska mä en hengessäni sitä halua tehdä, vaan hengessähän haluan seurata Kristusta, niin siksi sanon ei. Ja se valinta on pyhä. Ja me teemme vastarintaa silloin. Seisokaa siis kupeet totuuteen yötettynä, eli totuus on tämä ja tässä me pyhitymme, ja olkoon pukunanne vanhurskauden haarniska, ja kenkinä jaloissanne alttius rauhanne evankeliumille. Kaikessa ottakaa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Eli rukoilkaa nöyrinä Kristuksen edessä, että auttamaan tämmöisessä tilanteessa. Ja ottakaa vastaan pelastuksen kypärä ja hengenmiekka, joka on Jumalan sana. Ja sitten tässä tulee... Mä oon jo monta kertaa enää sanonutkin teille Jeesuksen sanoja Johanneksen evankeliumista 17:17 eteenpäin. Pyhitä, Jeesus siis rukoilee nyt isänsä. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus.
Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Minä pyhitän itseni heidän tähtensä, että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Tässä Jeesus sanoi, että hän itse on Jumalan sana, joka oli alussa siellä Jumalan luona. Ja hänestä tuli, hän tuli lihaksi. Ja hän sanoi, että tässä me pyhitymme. Kun me tähän uskomme, me uskomme häneen. Tämä on se sanoma tässä. Pyhitä heidät totuudessa. Sinun sanasi on totuus. Jeesus on tie, totuus ja elämä. Niin kuin sinä olet lähettänyt minut maailmaan, niin olen minäkin lähettänyt heidät maailmaan. Ja minä pyhitän itseni heidän tähtensä. Että myös he olisivat pyhitetty totuudessa. Ja uskomalla Kristukseen me uskomme silloin myös tähän. Johanneksen evankeliumi 14.21. Jolla on minun käskyni ja joka ne pitää. Hän on se, joka minua rakastaa. Mutta joka minua rakastaa, häntä minun isäni rakastaa. Ja minä rakastan häntä ja ilmoitan itseni hänelle. Täysin sama kuin tuo äskeinen. Juudas, ei se Iskariot, sanoi hänelle. Herra, mistä syystä sinä aiot ilmoittaa itsesi meille, etkä maailmalle? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle. Jos joku rakastaa minua, niin hän pitää minun sanani. Ja minun isäni rakastaa häntä. Ja me tulemme hänen tykönsä ja jäämme hänen tykönsä asumaan. Olemme siis avanneet oven ja nyt meidän kanssamme se syö Kristus ja me aterioimme hänen kanssaan. Me teemme, olemme nöyriä hänen edessään ja teemme niitä tekoja, joita hän haluaa meidän tekemään. Me olemme yhteistyöhön alistuneet Pyhän Hengen kanssa ja vanha elämä on mennyt jo. Ja täällä on se meidän ravinto. Tähän meidän tekomme tulee perustua, koska me teemme tekoja myös, ja usko ilman tekoja on kuollut, niin meidän uskomme kasvaa sitä mukaan, kun mennään tähän turvaan. Koska me huomaamme, että hänen tahtonsa on meille hyväksi. Ja me päästään mahdottomiltakin tilanteista, mahdottomilta tuntuvista tilanteista läpi turvaten tähän. Koska me luotamme hänen apuunsa. Emme luovu tästä. Joka ei minua rakasta, se ei pidä minun sanojani. Ja se sana, jonka te kuulette, ei ole minun, vaan isä, joka on minut lähettänyt. Tämän minä olen teille puhunut ollessani teidän tykönänne. Matteus 7.21. Ei jokainen, joka sanoo minulle, Herra, Herra, pääse taivasten valtakuntaan, vaan se, joka tekee minun taivaalliseni isäni tahdon. Mitä tässä puhutaan? Kun me tiedämme tekemämme Kristuksen tahtoa vastaan, eli tätä ilmoitusta vastaan, niin Jeesukselle riittää se, että me tahdomme päästä niistä eroja, rukoilemme häneltä siihen apua. Ja olemme valmiit tekemään niitä tekoja, joita hän aikanaan meille antaa, jos hän meidät siitä synnistä vapauttaa. Koko sydämestämme. Jeesus näkee meidän sydämme. Ja silloin me teemme taivallisen isän tahdon. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Kyse on siis valheprofeetoista ja opettajista, palkkapapeista, valhepapeista, kun valelääkäreitä on myös valepappeja. Ja nämä eksyttää monta ja niiden hedelmät on mätiä. Ja ne Jeesukselle sanoi, mitä sä nyt puhut, mähän saarnasin sinusta, jokainen rukoukseni perustui sinun nimeesi. Mä aina rukoilin, että Jeesus tee sinä näin ja tee näin, etten minä mitään tekisi. Mutta sitten Jeesus sanoi, mutta sähän vaasit koko ajan omissa opeissasi. Rukoilit kyllä minua, mutta et kuunnellut, mitä minä täällä sinulle ohjeesti. Kun minä sanoin, vastasin sinulle rukouksessa, minä sanoin sinulle, että tuo sinun tekosi, jota olet nyt tekemässä, on synti, ja täällä et saa sitä vastausta. Niin sinä sanoit, että mutta sinähän olet jo kuollut minun syntieni puolesta. Sinä vertasit omia ajatuksiasi tähän, et tätä omiin ajatuksiisi. Ja siksi vaalisit koko ajan omissa opeissasi. Etkä tahtonut kuunnella tätä, vaan omia oppejasi. Kiitos Jeesus ja anteeksi mun ylpeytäni. Sinun nimesi Jeesus. Aamen. Moni sanoo minulle sinä päivänä, Herra, Herra, emmekö me sinun nimesi kautta ennustaneet ja sinun nimesi kautta ajaneet ulos riivaajia ja sinun nimesi kautta tehneet monta voimallista tekoa. Ja silloin minä lausun heille julki. En minä ole koskaan teitä tuntenut, menkää pois minun tyköäni, te laittomuuden tekijät. Ja tuolla sanottiin aikaisemmin,
Kun laittomuus pääsee valtaan, niin useimpien rakkaus kylmenee. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava ymmärtäväiseen mieheen, joka huoneensa kalliolle rakensi. Ja silloin me olemme rakentaneet huoneemme Kristus kalliolle, koska olemme rakentaneet sen sanan varaan, jonka mukaan me pyhitymme, joka on totuus. Emme turvaa siis valheeseen, joka tulee tämän ilmoituksen ulkopuolelta. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, mutta se ei sortunut, sillä se oli kalliolle perustettu. Kristus kallio on siis hänen oma ilmoituksensa, jonka varaan meidän pitää rakentaa meidän talo, meidän vaellus, meidän elämä. Olla nöyriä tämän edessä. Ja jokainen, joka kuulee nämä minun sanani, eikä tee niiden mukaan, on verrattava tyhmään mieheen, joka huoneensa hiekalle rakensi. Ja rankkasade lankesi ja virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksähtivät sitä huonetta vastaan, ja sen sortuminen oli suuri. Tässä se sitten oli. Näitä videoita saa jakaa. Se vaatii rohkeutta, koska totuutta, jos näitä jaetaan tuonne omalle Facebook-seinälle tai milloin mihinkin, niin se vaatii rohkeutta, koska totuutta vihataan. Ja jos tämä opetus esimerkiksi jaetaan Facebook-seinälle, niin sinne saattaa tulla haukkujia. Mulla haukutaan Suomi24:ssa vaikka kuinka paljon, vaan sen takia, että mä turvaan tähän ilmoitukseen. Mutta senhän Jeesus on meille luvannut. Meitä vihataan sen tähden, koska me hänen nimensä ja hänen totuuteensa turvaamme. Ja kun tällaisia näitä opetuksia jaetaan omalle seinälle, niin sitten pitäisi olla myös valmis jollain tavalla puolustamaan niitä. Mutta eihän se ole pakollista. Kun tämä oppi haukutaan, niin eihän siinä haukuta sinua. Vaikka sun uskos haukutaan. Jos sä uskot tähän opetukseen, niin silloinhan ne haukut kohdistuu myös sinun uskoosi. Ja se tulee sattumaan sua. Ja siksi näitä opetuksia ei uskalleta jakaa. Mutta jos sä uskot, että tämä on puhdasta ja raikasta oppia, niin koettele se, teetkö sinä silloin uskonteon, kun jaat tämän Facebook-seinälle? Vai pelkäätkö sinä ihmistä, kun et jaa? Onko se siis ihmispelkoa se, että nyt mä en halua jakaa, koska mut haukutaan? Ja vielä kaiken lisäksi, kun tämä on vielä tuo tako, jota haukutaan ja vihataan. Onko siinä niitä syitä, miksi sinä et tätä jaa? Koettele, ketä sinä pelkäät silloin. Pelkäätkö Jumalaa vai ihmistä? Jos sä tähän uskot, tähän opetuksen sanomaan, että tämä on raikasta ja hyvää opetusta, niin minä väitän, että silloin uskon tekosi olisi se, että sinä jakaisit tämän rohkeasti seinällesi ja sanoisit peloille, ei käy, en kuuntele, vaan mä haluan tehdä tämän välittämättä siitä, mitä minusta sen jälkeen ajatellaan. Vaikka mitä ihmiset sanoisivat, minä jaan tämän, koska tämä opetus tulee suoraan Kristuksen sydämeltä. Ja kaikkien muidenkin opetusten kanssa ihan sama juttu. Mitä enemmän te pelkäätte, sen varmemmin se opetus tulee Jumalalta, koska saatana yrittää saada pelottelee teitä. Teet haukutaan. Takoohan haukutaan siellä. Kaikki haukkuu sinne. Sinäkin saat osasi. Ja niin tulet saamaankin, jos sä alat näitä opetuksia jakamaan. Mutta ketä sä pelkäät, jos et jaa ja näihin uskot? Kiitos Jeesus. Aamen.